Miten Suomi voi? Mitä kuuluu, Turku? Hyvä! Jatka samaa rataa! Meneekö hyvin? Tässä Lorenz Backman inhimillisistä uutisista. Mä oon selvittämässä, mitenkä Suomi voi. Miten sä voit just tällä hetkellä? Mä olen tosi iloinen, kun mä olen muuttanut Suomessa, kun täällä löytyy töitä, jos haluat tehdä töitäkin, ja ihmisetkin auttaa aina, kun tarvit, ja se on aika onnea juttu. Viime viikolla testasimme Jyväskylässä, miltä tuntuu ajaa pyörää ilman näkökykyä. Ja Turussa pääsimme kävellyttämään halikoira Namua eläkeläisten kanssa. Uutisautomme on nyt saapunut Etelä-Suomeen ja viimeisellä kiertueen viikolla käydään kiertelemässä ja tutustumassa pääkaupunkiseudun hyviin tekoihin. Muistakaa seurata meitä somessa hashtagillä inhimillisiä uutisia.